Okei, Mikko Korhonen, mitä meni tänään peli? No, pari alle tänään, että ihan ok. Mikä oli vahvuutesi tänään? Draivasi hyvin niin kuin kaikkina muinakin päivinä oikeastaan. Siitä ei ole jäänyt kiinni, että ehkä lähestymisiin kaipaa vähän tarkkuutta lisää. Oliko tuulesta haittaa? No joo, tietenkin. Olihan siitä haittaakin. Että varsinkin vastatuuleen oli vähän vaikeuksia nimenomaan rautalyöntien kanssa. Ei saanut kovin lähelle. Okei. Olet pelannut viimeiset 7 vuotta joka kerta hyvin Hollannissa, niin oletko kertoa mitään syytä sillä? Ei varmaan mitään ihmeellistä. Täällä on aina hyvät kentät ja haastava keli ja kiva pelata. Entäs tasaisuus on ollut sulla vahvuus jo kauan, niin osaatko kertoa siihen jotain syytä? En osaa oikein mitään syytä. Se on vaan ollut joo. Et nyt onneksi viimeisinä vuosina on sitten tullut vähän alhaisempiakin kierroksia. Sitä kautta parempia sijoituksia. Okei. Eli ei ole mitään tekniikkaa siihen tasaisuuteen sitten. Mutta ihan vaan, onko persoonallisuus vai mikä? Varmaan se on joku sellainen joo. En osaa sanoa. Entäs onko sulla tekniikkaa, kehitäksikö ympäri vuoden vai lähinnä vaan talvella? Ihan koko ajan se elää toi lyöminen, että välillä lyö feidiä, välillä droota ja välillä hyviä ja välillä huonosti. Että se on semmoinen tietynlainen sykli. Sitä aina tietää milloin on niinku tulossa siihen hyvään vaiheeseen.